No niin, tervepä tervekkäkisään ruudun toisella puolella, se on Oivenois täällä. Moni teistä on kysynyt, että miten mun Steamin ulkaisu näyttää täältä. Mä ajattelin, että nyt olisi hyvä hetki tehdä tällainen pieni opastusvideo siitä, miten te saatte erilaisia ulkaisuja teidän Steamiin. Joten ei siinä muuta, muista käyttää tykkäys tälle videolle, jos tää auttaa teitä. Ensimmäisenä menette sellaiselle sivulle kuin steamcustomizer.com. Täältä painatte Create-nappulaa. Teille avautuu tällainen pieni Tee se itse-sivu, missä voitte viettää aikaa muokata Steamin ulkoasua. Kun olette tyytyväisiä, painatte ylhäällä olevasta nappulasta Downloadskin. Sen jälkeen painatte oikealle olevasta nappulasta Download Tool. Kun skini ja tool on ladattu, avaatte setup.exen ja lataatte sen tietokoneellenne. Sen jälkeen avaatte ohjelman. Kun ohjelma on avattu, painatte ylhäältä File ja Open. Sitten etitte vaan tietokoneeltanne sen skinin, minkä latasitte. Kun olette avannut skinin, painatte vaan OK ja Steam käynnistyy uudelleen uuden skinin kanssa. Jos haluatte vaihtaa skinin takaisin, niin avaatte ohjelman ja painatte Default Skin ja Apply. Jos ette itse osaa tehdä mielestäni hienoja skinejä, sivulta löytyy myös muiden tekemiä skinejä, joita voi ladata samalla tavalla. Mutta ei mulla muuta, toivottavasti tykkäsitte videosta ja tää auttoi teitä. Jos teillä on kysyttävää, niin laittakaa tonne kommentteihin, mä sit vastaan niihin parhaani mukaan. Mut me nähdään ensi videossa, siihen asti se on moro!